Uudenlaiset toimijat, niin kuin Netflix ja Salesforce, edustaa aivan uudenlaista business-sukupolvea. Ja Amazon, joka on yksi maailman suurimpia retailereita ilman yhtäkään kivijalkakauppaa, on kaikki esimerkkejä rohkeista yrityksistä, jotka kokeilee ennakkoluulottomasti uusia asioita ja pärjää uusilla markkinoilla. Onkin mielenkiintoista kysyä, että mitä suomalaiset firmat voisivat oppia näiltä toimijoilta. Itse asiassa 3 asiaa. Ensimmäinen asia on nopeus. Digitalisaatio tuo aivan uudenlaisia mahdollisuuksia validoida liiketoimintaa ja kokeilla erilaisia asioita. Siinä missä ennen puhuttiin kuukausien projekteista tai jopa vuosien initiatiiveista, niin nykypäivänä voidaan puhua viikoista tai päivistä. Ne kaikki hyötyy liineistä business case-työkaluista ja moderneista web-teknologioista. Toisena meillä on työskentelymallit. Tämän päivän organisaatioiden täytyy pystyä tekemään rohkeitakin bisnesavauksia ja kehittämään toimintaansa iteratiivisesti. Perinteisesti tämä on ollut kehityksestä jo tuttua, mutta tänä päivänä olisi tärkeää osata tehdä myöskin business caseja iteratiivisesti. Kolmantena meillä on bisnesmallien ymmärrys. Aika harva organisaatio tänä päivänä uskaltaa oikeasti tuoda liinejä työkaluja sieltä kehityksestä liiketoimintamallien tasolle. Hyvä palvelukokemus ja hyvä käyttökokemus tuotteissa alkaa tänä päivänä olla hygieniatekijä ja sillä ei valitettavasti enää pysty erottautumaan. Meillä SC5 tulee verenperintönä liinien, työskentelymallien ja työkalujen hyödyntäminen. SC5 lähestyy tätä ongelmanratkaisua 2 kokemuksen kautta hioutuneella työkalulla. 5-day design sprint toimii parhaiten silloin, kun organisaatiolla on ratkaistavana konkreettinen käyttökokemustason ongelma tai lähdetään liikkeelle business-mallista, joka on jo jossain määrin valmis. Olemassa olevasta ajatuksesta jalostetaan tehokkaalla, vakiomuotoisella, mutta tarpeen tullen hyvinkin notkealla metodiikalla konsepti, joka prototyypataan ja testataan oikeilla loppuasiakkailla. Kaikki 5 päivässä. Concept Shotgun on paras vaihtoehto silloin, kun digitaalinen bisnesidea vielä vähän hakee muotoaan. Ongelman ratkaisemiseen kehitetään suuri määrä ideoita, joista parasta lähdetään sitten lopulta viemään prototyypiksi. Tämä prosessi on suunniteltu 5 viikon kiinteäksi sprintiksi, jonka aikana yllättävää kyllä ehditään käydä kevyesti läpi liiketoimintamallit, asiakassegmentointi, asiakkuuden elinkaaret, varsinaisen palvelun ideointi ja konseptointi ja prototyyppaus ja vielä loppukäyttäjätestauskin. SC5 palveluista voit lukea lisää videon lopussa löytyvästä linkistä.